Tervetuloa Follow Farmerin esittelyjakson pariin. Tänään päästä tutustuu Iso-Eskolan tilan isänä touhuihin Loimaan Kojonkulmalla. Tervetuloa mukaan! No joo, mä oon Eskolan Hannu ja ollaan Iso-Eskolan tilalla Loimaalla Kojonkulmalla ja mulla on kasvinviljelytila. Pelto on 378 hehtaaria ja sitten on mettää vähän reilu 130 hehtaaria. Että ei oo kotieläimiä. Ja kasveina on toi noin syysvehnää, ruista, kevätrapsia, sitten on mallasohraa, kauraa, kevätvehnää, hernettä on ollut tänä vuonna, ei varmaan ole. Sitten uutena on sokerijuurikas. Tila on ollut meidän suvun hallussa 1697 vuodesta asti ja mä oon itse aloittanut viljelyn 2015 ja oon tilan 10. isäntä. Innostus viljelyyn on osittain tietysti tullut verenperintönä ja sitten on pikkupojasta asti saanut olla touhuumassa. Isä on antanut jonkun tason vastuuta ja sitten tietysti lähtökohdat on siinä mielessä ollut hyvät, että on pinta-alaa isä saanut aikoinaan kasvatettua hyvin ja sitten tietysti huolehtinut peltojen kasvukunnosta. Se on sopivasti haastetta ja sitten mä oon itse vähän sellainen jollain tasolla taiteilija sielu, että on niin kuin lähinnä hommista on vastuunsa itselleen ja koitetaan hommia tehdä tosissaan, mutta sillä rennosti, ettei puristeta liikaa. No viljelytekniikoiden puolesta mulla ei ole mitään semmoista yhtä, mihin mä vannun. Et koitan tilanteen mukaan valita parhaan. Mun on maalaji pääasiassa suurimmaksi osaksi on hiuessavea ja sitten on hiukan hiesusavea ja tämmöistä savespitoista ja ne on keväisin aika herkkiä poutimaan. Et alkuun panostaminen on omasta mielestä tärkeintä, että jos siinä hukkaa potentiaalia, niin sitä ei enää loppukasvukaudella pysty oikein ainakaan täysimääräisesti paikkaamaan. Jotta päästään tavoittelemaan suuria satoja, niin tosiaan perusasiat taas ensi alkuun olla kunnossa, eli pH lähellä 7, yli 6 kumminkin ja vesitalous tarvitsisi olla sillä lailla, että ojaa pelaa, ettei ainakaan kosteudesta kärsi ja sitten ainakin omalla kokemuksellani olen pyrkinyt tosiaan, kun on keväisin vähän kuivahkoja maita, niin pistää niinku siemenmäärää nostamaan hiukan ja kylvyn yhteydessä pyrin pistämään sijoittamalla lannoitetta alkuun riittävästi, että pintaan levitetty lisälannoitus, niin sen hyöty on huonompi, kun se ei välttämättä liukene heti ja muutenkin vaatii sit sadetta, että se sitten lähtee liukeneen. Että noista lehtilannoitushommista niin olen sillä kiinnostunut ja niihin vähän pyrin panostamaan, että mangaania ruiskutetaan lehdille, että kun pH korkealla ja sitten tietysti maanäytteiden puolestakin näyttää, että pitäisi olla tarvetta ja sitten mä oon tuosta fosforilehtilannoituksesta hiukan niin kuin innostunut ja nytkin on tarkoitus, viime vuonna oli tarkoitus sitä vähän isommin koittaa, mutta nyt toivottavasti tänä vuonna, jos syysviljat säilyy, niin varsinkin syysviljoilla siihen alkuun, niin fosforia lehtien kautta tarkoitus koittaa, että jos sitten jotain etua kautta hyötyä saisi. Terve Hannu. Morjens! Moro moro! Mitäs täällä? Aineet järjestelmässä? Joo, tässä vähän katselen mitä täältä löytyy varastosta, että jos jotain täytyy lisää hommata vielä. Okei. Mites onko sulla nyt maassa jo jotain syysviljoja? Juu, kyllä mulla on vehnää jonkun verran ja sitten ruista on tuossa viereisellä lohkolla. Voidaan mennä vaikka katsoa, jos kiinnostaa. Mennään ihmeessä. Kuulostaa hyvä. No.
Noniin, mehän löydettiin täältä vihreätä lumen alta ja ruista, kuten mainitsit. Mitäs laiketta tää on? Tää on KVS-granaattia. Granaatti on hyvä pysyä pystyssä, mutta varmaan kasvunsädettä tarvitaan ja sulla näytti ainakin meraksipurkki olleen tuolla varastossa. Joo, kyllä meraksia on ja varmaan tähän käytän. Et mä en tiedä, tää vähän viottu syksyllä, kun tein hiukan kasvinsuojelutoimenpiteitä. Et voi olla, että siihen taas saa hiukan pensotustakin, jos mahdollista vaan niin keväällekin. Just. Meraksi kyllä pysäyttää sen hyvin sinällänsä, että tasaa sivuversojen ja pääversojen kehitystä. Silleen, että se varmasti lisäisi sitä satopotentiaalia. Sitten myöhemmin rukiissa niin voi tulla vaikka rengaslaikkua tai ruosteitakin, niin siellä oli kans aika määrät Priaxoriakin, niin se olisi erittäin tehokas ratkaisu siihen kyllä. Niin, eiköhän me tulla keväällä sitä katsoa, miten se on talvehtinut ja katsotaan sitten uudelleen reseptejä. Niin, joo, sit sen näkee millainen käy, että onko mitään mihin täytyy ajaa. Niin. Katsotaan keväällä jo uudemman kerran. Kiitos kun katsoitte jakson ja toivotaan, että seuraavassa jaksossa päästään ainakin suunnittelemaan kevään kylvöjä ja tekemään myös kylvövalmisteluita. Lisäksi olen mukana Follow Farmerin ruutukisajoukkueessa käytännön maamiehen satokilpailussa ja mä tuon joukkueeseen voittamisen kulttuuria näistä käytännön maamiehen satokilpailuista, kun muilta joukkueen jäseniltä sitä puuttuu. Nähdään ensi jaksossa.